No niin, me mennään nyt Suomeen ja ihan selvästi suomalainen nimi. Mikä, Jokki, kerppas meille mikä tämän kentän nimi on. Der Eisen Krakhe. Joo, close enough, no niin, let's go. Ja tässä kentässä muuten voi tulla panzer. Mikä on panzer? Onko se iso paskahomo? Joo, se iso paskahomo. Eikö niin homo ja kirosana? Kun jollakin voi tulla pahaa mieli. Milloin homo on ollut kirosana? Mä sanon, että homo ei ole haukkumasana. Homo ja kirosana. No shit, Sherlock. Jokki opettaa teille tänään, mitkä ovat kirosaneja ja mitkä ei. Tämä video on ikärajoitettu. Siis nehän onkin siis keltaisia dollarimerkkejä. Niin kuin ainakin 20 kappaletta. No niin, ootko ikinä pelannut tätä mappia? Joskus vuosi sitten, joten siitä on kauan. Mä voin vihellä täällä näin niin paljon ja sanoa niin paljon insultteja, kun Kossu ei editoissa videoita. What? Kun sä et editoi sun videota, niin mä voin sanoa sen verran insultteja muuta, että sä oot revennua. Ai niin, Mikki editoi mun videot, nonne. Kuka pisti sieltä takana telkkarin päälle? Kossu, hei! Voitko sanoa sille, että shut the fuck up, lähtee pois sieltä huomioon? Kuka laittaa telkkarin päälle? Eikö tää äsken joku tyyppi mies puhuu äsken? Kuulitsä sen? No kuulin. Nyt se kuuluu tähän mappiin, dames. Ah, se kuuluu tähän mappiin. Se ei kuulostanut yhtään sieltä. Se kuulostaa, että se olisi tullut sun mikestä. Niin. Joo, tietenkin. Iskeä, lopeta se TV-kattominen, Jokke suuttuu. No niin, Jokke, nyt me päästään syöttämään meidän lempiotusta. Me syötetään tää lohikäärme. Jokke, tapaa niitä täällä lohikäärmeen luona. Kato nyt, se lohikäärme syttyy henkiin. Nyt se ampuu mua. Mikä on ton lohikäärmeen nimi? Mikä sen nimi on? Koss on oikea kives. Se on ihan hyvä nimi. Okei. Loistava nimi. Okei, mitä sä oot tehnyt tälle sohvalle? En mä tiedä, mutta mä siivoon jälkeni kyllä. Näköjään. Äiti, mä lupaan! No, mulla ei oo kuteja aina paljon paskaakaan. No niin, Instagram, seuratkaa meitä IG:ssä. Ei. No. Seuratkaa vaan mua IG:ssä. Elikkä ne seuraa, no niin, mä pistän meidän IG tohon näytölle. No niin, siinä on meidän IG. Noni! Vaittele, saatana. Noni, nyt syötetään tämä toinen. Mikäs tän lohikärmen nimi on? Kossun vasenkiväs. Okei, mä maltaan ottaa mikä se viimeisen lohikärmen nimi on. Me ei syötetty ikinä sitä loppuun sitä yhtä lohikärmettä, eikä? Eikä. Ei. Me ei pitäis syöttää sekin. Mä en tiedä, me vaan lähettiin sieltä. Täällä on loppuun muuten kudit. Mäks ammoi juuri sopivasti? Niin voit sä niinku tappaa se lohikäärmeen lähellä ne tyypit. Joo. Mennään syöttää se vika lohikäärme, eikö se eka lohikäärme. Mä oon tän lohikäärmeen alla, niin miksi se syö niitä? No sit se söi. No kyllä zombien pitää kuolla sinne lähellä, ei zombia olla sinne. Okei. No Jokki, mitä sä teit tälle tyypille? Mitä sä oot tehnyt täällä paikassa? No tanki vaan, näetkö ton reijän tässä se... Noni. Nani! Nani? Ui, mä shindeyö. Omae wa muu shindeiru. Nani? Homi, mähän mennä kuolla ikinä. Katsotko mä tapana, et sopit sun puolesta? Kato, maks ammo. Fuck off! Tuut ekaks revaamaan mut. Hyvä, sä otit se. Mä en tiedä, että mä pystyn ottamaan sitä maassa. No niin, hyvä. Syötetään tää lohikäärme ja sit mennään syöttää se oikea kives, eka vasen kives ja sitten se vika tyyppi. Nyt venataan joulupukkia täällä. Kun se tulee, niin meillä on valmiina pyssykät kädessä. Saakli, se antoi mulle hiiltä viime vuonna. No mitäs joit sitä kossua niin sootavasti? Vittu mun tappo. Mulla on vähemmän tappoa kuin sulle. No mä tapas. Ymmärrät sä. Koko aika. Hyvä. Tuulla yksi lipas. Sä voit tappaa ja sun tulee Tuulla yksi lipas zombi alavatsa. Ai tapas. Voitko nyt vittu tappaa sen siitä? Jos se tulee tohon noin, sun pitää tappaa se! Jos se vittu häplää mua, niin mä menen MeToo-kampanjaan sit saatana tämän takia. Koska mä voin olla tyttö, jos mä haluun. Nonni. No niin, mä keksin hyvän nimen tälle videolle. Hei, no niin, oikea kives hoidettu. Kuulostaa väärältä, mutta let's go. Mennään syöttää vielä vaseen kives. Alright! No niin, syötetään tää oikea kives nytte. Pystyks tää... Osuuks tää... Oi, saakeli! Joku muu osu. Mä en ollut varma, että tuhoaks tää dragonin muake.
Pystyykö se tappaa mun sen dragoni? Ei se pysty. Se on kiltti meitä kohtaan. Sen takia sen nimi on Kossu oikea kives. Eli Kossun oikea kives on kiltti. Muistakaa Kossun katseat sitten. Kossun oikea kives on mun. Noni, älä kuole. Noni! Älä kuole. Moikka! Siellä kyllä joku. Vitsi, me ollaan hyviä. Voi nyt paskernaattori. Jokke, kerro mulle MP kirkon polttomusiikista, mitä sä kuuntelit. Mä en kuuntele kirkon polttomusiikkia, mutta metallimusiikki on pitun hyvää musiikkia. Se ei ole myöskään kissan tappomusiikkia. Tuolla on Hello Darkness, Mild Friend! Mild Friend, mietoi kaveri. Sanoinko se Mild Friend, mutta okei. Okay. Mild Friend käy. Nyt on mennyt tunti, kun mä aloitin kuvauksen. Tallentit on klippi. Tulee varmaan nyt ei nyt. Hyvä Jokke. Perkele. Hei se, meidän loikärme kuoli. Miksi kuoli? Me syötettiin se täyteen. Doggy roundi. Oh shit. Ota se. Mene pois mun elämästäni. Be gone demon. Ai mä sain tämmösen homon. No hassun leikin. Homon. No I got this bad boy. This bad boy is gonna wrecked everybody in this room. No niin, nyt mulla oli tunti täynnä. Yeah. I got this bad boy and this bad boy is gonna wrecked your ass. Okei, mä lähden täältä sitten pois, jos sä sitä ajattelit tehdä. Hei, tule kossa takaisin. Se loppui. Saatanan kusi. Kusi, saatanan kusi. Vitsi, mikä hyvä haukkuma. Sinä saatanan kusi. Sitten kun musta tulee vanha, niin mä voin olla sinä saatanan kusi. Olisiko tää meidän tyyppi jo täynnä? Oh, nyt se kuolee. Katso, se kuolee. Oi, voi! Mä sen alla. Uii! Ja kaikki kivettä mun päällä. Enkä edes satuttanut itteen. No niin, Jokke alakertaa. Vetää alakertaa. Ootan nyt, kun mun täysin loadaan, niin voiko se vähän mennä? Mä oon paljon zombeja! Täällä on paljon zombeja! Mä oon dead! Tää on zombipeli, ootko kuullut? En. Mä kuulen, että tässä on semmonen multiplayeri, mikä MV2:ssa ei mahdollisesti ole ainakaan alussa. Eikä muuten vitun kusista. Joo, no mä en saa pelastettua sua nyt, että... Sä oot paska tässä pelissä. Joo. Jos et sä saa pelastettua mua... No sä pääsit ensi roundilla. Ilman aseita. So shut the fuck up. Sulla on massiivis tonni. Maksama, miksi sä sanon? Ehkä mä voin pelastaa sitä. Jos sä suojaat mua. Mä oon sitten ihan punaisella. Jos sä suojaat. Ei oo kutaja. Varo ryömiä. Noniin, kato, näit se toi klutsi. Noniin, tuu mennä tappaa se lohikäärme. Osta se kuda. Tuu tänne. Tule tänne. Minne? Tänne. Sinne. Mä oon vähän hukassa. Viimeinen lohikäärme on tässä. Loppuoliksi meidän... Mikä tän lohikäärmeen nimi muuten on? Se oli se patukkamies 69. Sä et oo Dragon Slayer, sä et oo aito dragon, jos et sä... Niin, missä on Dragon Slayer, kun me tarvittais tän näitten lohikäärmeitten... Menit sit kuolle. Se oli sun vikas. Ja, mitä se oli mun vika? Siksi kun mä sanoin niin... Joo, no... Se lohikäärme taitaa kuolla nyt, mutta näitä zombeja sen verran, että näistä menee vähän aikaa, ellei tule mitään power-uppia. Jaa, ole. Noniin. 360. No, 360. Perkele, kuole! Mulla on jugi. Jos sä kuolet, niin mä oikeesti lyön sua. Mulla on jugi, don't worry about it. Kannattaa hakea se bovi. Mistä? Ah, sieltä. Mistä? No, mä otan tän. Se vie yhden aseen paikan myös sinne. Joo. Panzer taisi tulla. Seuraavaan mua. Pysy liikkeessä koko ajan. Oli pakko tappaa yksi yksilö. Sun mutsis tuli! Missä? Se roustaa sua! Osa. Meidän nyt vittu! Ammasta... Niin sä... No mä yritin avata sen oven, mutta ei tu minä olen kossu, joten tien eikä anna sinun avata ovea. No, miten mä olin tiellä? Ei se ollut sun vika, mutta se ei vaan jostain kun mä siis toiminut. Mä en vaan saanut sitä ovea auki äsken. Okei. Okay. No mä en tiedä klutsaaks mä tätä. Ei se haittaa.
Sä oot ihan huono tässä pelissä muutenkin, niin saa laittaa. This bad boy is a cool bad boy. Kuinka paljon tää ottaa näitä cycling-kuteja? No niin, se kuoli. Niin. Ja boom! No niin. Hae se bovi uudestaan. Hakee taas. Mistä sen saa? Alalta. Saan okei, alalta. Väärä suunta. Se on tässä, missä mä oon. Siellä. Jokki, sä oot pro tässä pelissä. Hei, tuu sitä äkkiä, mennään teleporteriin. Missä on Bobby? Siellä... Takasi yksi po... Sieltä... Mitä helvettiä? Sieltä portaikosta, mistä sä tulit. Eikö mua ammutaan? Joo, mua syödään tää koko aikaa. Sut ammutaan. Mä en pysty hengessä. Sua ammutaan, onks sampeilla ase? Jesus Christ. USB-O4 on vähän vaikeesti. Noni. Tuli instakill. Tästä ei tullu mitään. No ei kun vittu. Kun mulla on vaan se vitun povi, niin tästä ei tullu yhtä helvettiäkään. Ihan oikeesti. Suojaamaan. Mulla on vittu aseita. Saatana. Me voidaan loikata pois. No en pysty. Olen jumissa. Jokke, chillata. Älä jätä mua yksin. Noni. Instakill, kiitos. Täällä on ihan homenat zombeja. Panzer tuli. Sun... No huomasin, se pomppasi just tohon noin. Tuu tänne, missä mä oon. Saatanan homot! Kun ei toimii. Oh no, no, se iso tyyppi tulee. Oh shit. Joo, se iso tyyppi on mun perässä. Ja portaissa tulee muutama zombi vastaan. Pelastaus. Jos kuolen, niin kuolen. Kiitos. Juokse! Missä oot? Täällä alhaalla. Okei, no mä oon täällä ylhäällä. Ah, se ampuu mun shock charge. Aha, se tappui mut. Mikä kakkapää tuolta takaa tuli? Mikä hom? Mitäs vaikka alamalla mä tällä rundilla? Ei kun mä hoijaan. Mä aion voittaa tänne. Mä en usko suhun. Never give up. Never give up! X-tattista. Se roustaa mua. Riip. Nonni. Oot ihan paska. Jee, me ollaan pro pelaajia. Jokella. Oot ihan paska. Jokella oli 8 downia. Jokke. Sulla olikin 1. Oot ihan paska. Mulla oli enemmän. Ei se ehkä ihan noin mene. Please, joku menee donaa Jokelle massiin, että sais sen Chroniclesin ostettua 30€. Tai jos jokainen teistä, joka katsoo Jokeen video, donaa euro, niin ehkä Jokke saa se. Että jos Jokke saa 34 kertaa, niin ehkä se sitten saa. Joo, tää viime aikaisessa oli tässä, jos sä pidit videosta, niin muista tykkäis laittaa kanavat tilauksessa, jos tosta vielä tehnyt. Nähdään seuraavassa videosta striimissä. Hei hei. Loppureijähys. Kato, se heräs. Okei, toi on hyvä bonusklippi mun videon loppuun.